No niin, tänään taas ollaan täällä koolla täällä lähteellä ja kun katsoo tuonne ulos, niin on vähän hämärämpää kuin aikaisemmin tähän aikaan. Ja se tekee tämän ajatuksen meille läheiseksi, että kohta alkaa syysjuhlat. Vuosi 2023, syysjuhlat. Pasunansoittojuhla. Me juuri tässä laulettiin, että kun kerran soi taivaan kirkkaat kellot. Mä aina ihmettelen, että mitkä kellot. No niin, kellot, mutta se on tavallaan ne pasunat. Pasunat ne soi täällä. Tässä me taas törmätään siihen, että tämä kulttuuri tuo omat kuviot, mutta se on sama asia. Samaa asiaa tuodaan vähän Israelin näkökulmasta niin kuin merkillisellä tavoilla, mutta sillä tavalla Joosefkin seisoo sen egyptiläisen viitan alla veljensä edessä ja se oli Joosef. Mutta hän oli aivan egyptiläisen näköinen mies. Kuitenkin Joosef. Ja nyt me rukoillaankin myös tässä hetkessä, että aivan samoin niin kuin se tarve, joka oli Joosefin veljillä, saada vehnää tai ruokaa, leipää, viljaa, se tarve oli suuri. Oli pakko päästä saamaan ruokaa ja se tarve toi heidät Joosefin luo. Sen miehen luo, jota he ei missään nimessä olisi halunneet ikinä nähdä. Mutta sitä asiaa ei voitu väistää. Se on juuri näin tänäkin päivänä. Asioita ei voi tyrkyttämällä ihmiselle viedä. Mutta kun tulee se tarve, nälkä, jano tai sitten vessahätä, jos käytetään tätä sanaa, niin silloin vaikka matka pysähtyy. Jos hätä on kyllin suuri. Jos tarve on kyllin suuri. Nyt tätä me rukoilemmekin, että kaikkien meidän sydämen tarve saisi kasvaa, koska sinulla on se, mitä sinä haluat antaa. Usein meiltä puuttuu tarve, tai meillä on se tarve, mutta me emme tiedosta sitä, huomaa sitä, koska meillä on liikaa korvikkeita. Me eletään korvikemaailmassa, valhemaailmassa, valheimagojen, valhekuvien maailmassa, valhevarjojen maailmassa. Me ollaan erittäin hyviä myös valehtelemaan itsellemme ennen kuin sinä meitä valaiset. Me pyydämmekin, että sinä, jolla on kaikki se täyteys, sinä, joka olet loputon hyvyys, yhdistät nämä kaksi asiaa, meidän tarpeemme ja sinä, joka olet kaiken varustus, niin kuin sanoit Abrahamille, että minä olen sinun kilpesi ja sinun suuri palkkasi. Sinun palkkasi on oleva suuri, mutta se voidaan kääntää sinun suuri palkkasi. Ole meille se ikuinen palkka. Ole meille se ikuinen perintö, että me saamme olla sinulle se perintö. Tässä on niin paljon tätä asiaa. Kiitos. Sinä olet Israelin isä ja viet Israelin perille, niin kuin Jaakob. Jaakobin perhe vietiin lopulta perille ja saamaan sitä iankaikkisen elämän viljaa tässä mielessä. Jeesusan nimessä. Amen. Nyt ihmiset voi tulla pelastuksen tuntemukseen eri teitä ja on ihmisiä, jotka tulee synnin tunnosta tai sisäisen tarpeen tunnosta, jolloin tietoa totuudesta
jolla on tietoa Jumalan totuudesta, niin he ei mene etsimään sitä anteeksiantamusta. Mutta nykymaailmassa moni ei etsi anteeksiantamusta. Monet etsii teknologiaa ja kaikkea muuta. Sitten on ihmisiä, jotka etsii vastausta elämän tyhjyyteen. Tämä on tyhjää tämä kierros, tämä on tosi tyhjää. Ja sitten on ihmisiä, jotka etsii vastausta siihen, mikä on tähän pimeyteen, mikä on koko universumin tarkoitus. Miksi me ollaan täällä ja mistä on kysymys? Tällaisia kysymyksiä. Luin Israel 365 uutiset, Israel 365 News, tämmöinen uutiskanava, mikä on tosi mielenkiintoinen. Siinä on ortodoksijuutalaisia, joilla on hyviä suhteita uskovaisiin ja tämmöisiä kanssakäyntiä ja puntaroidaan lopun ajan temppeliasioita. Todella mielenkiintoinen. Ja siinä oli eräs rappi, joka puhui kristillisestä ryhmästä, seurakuntaryhmittymästä tai tällaisesta, jotka tuli keskustelemaan ja tutkimaan, oppimaan Israelin asioita. Ja tuli keskustelemaan tämän rabbin kanssa ja kysymään häneltä kysymyksiä. Tämä rappi sanoikin näin. Näillä nuorilla tai opiskelijoilla oli kysymys, joka yllätti hänet. He kysyivät tältä rappilta. Hän sanoi, että kukaan ei ole tätä kysymystä aikaisemmin häneltä kysynyt. Kysymys oli näin yksinkertainen. Mikä on keskeisin asia juutalaisuudessa? Rabbi meni vähän hämilleen. Hän jäi miettimään, hetkinen, onko meillä yhtä keskeistä ajatusta? Eihän meillä sellaista oikeastaan ole. Ja sitä miettiessään hän siinä tunnusti näin siinä kirjoituksessaan, kun hän sitä mietti, niin hän kysyi heiltä, mikä on teidän keskeinen ajatus, teidän uskossa? Niin nämä nuoret sanoivat, että kristillisen uskon keskeinen ajatus on tämä Messiaan Jesuan evankeliumi. Selittämättä sitä enempää. Sitten rabbi sanoi, no meillä on se, että hän ajatteli, että olisiko se Shema Israel. No ei se kuvaa sitä, se on niin kuin mikä meidän velvoite ja ajatus. Mutta sitten hän ajatteli näin, että no meidät tuotiin ulos Egyptistä, mutta se on se Abrahamin valinta ja siitä se lähti. Sitten meidät tuotiin ulos Egyptistä, tätä me joka päivä ajatellaan. Ja sitä, että me ollaan valittu kansa ja odotetaan Messiasta, että Messias tuo valtakunnan ja koko maailmalle pelastuksen. Se on meidän keskeinen ajatus. No niin, tämäpä on tosi mielenkiintoista. Täällä lähteellä kävi oliko se viime vuosi vai tämä vuosi, viime vuoden puolella muistaakseni, eräs nuori mies, jonka nimi on suhteellisen nuori mies, jonka nimi on Jarmo. Ja hän oli tälleen ajatteleva ihminen. Hän etsi, mikä on universumin tarkoitus. Hän oli tiedemies, hän oli opiskellut näitä tieteenhaaroja, teknologiaa, filosofiaa ja kaikkea. Hän kävi joka uskonnon läpi. Hän kävi läpi islamin, hän kävi läpi, mitä oli juutalaisuuden nimessä kirjoitettu juutalaiseksi uskoksi. Kaikki nämä läpi. Ja sitten hän luki Raamatun läpi, etsien tätä yhtä asiaa. Tämä on nyt, hän viimeksi sitten tuli Raamattuun. Olisiko tässä universumin tarkoitus? Mikä on universumin tarkoitus? Ei hän etsinyt syntien anteeksi saamista. Hän etsi universumin tarkoitusta.
hän tuli Efesolaiskirjeen 1. lukuun ja 10. jakeeseen. Ja hän hyppäsi ilosta ylös. Muistatteko Jarmon Helsingistä, joka kävi täällä? En muista hänen sukunimensä nyt. Salonen. Jarmo Salonen. No niin, todella miellyttävä mies. Ja hän iloitsi ja riemuitsi. Nyt minä olen valmis vastustamaan kaikkia evoluutioteoreita, kaikkia valheita, mitä maailmassa on ja koko maailman filosofioita. Nyt olen löytänyt sen totuuden, mitä mitkään tiedekunnat yliopistot ei minulle pystyneet antamaan sitä. Se on täällä. On olemassa armotalous, jossa aikojen täytyessä kaikki on tuleva yhdeksi. Kaikki kokoontuu yhteen Messiaassa. Kaikki, mikä on taivaassa ja maan päällä. Me emme ole tuuliajolla. Maailmankaikkeudella on tarkoitus. Mä en tarkoita sitä sillä, että hän olisi vielä tässä kokenut syntien anteeksiantamuksen ja saanut pyhän hengen rauhan sydämeen ja kaiken tämän täyteyden, vaan tämä oli se alkulähde. Nyt tässä on asia, joka minulla on sydämelläni. Se on tällainen asia. Sillä ei ole väliä, mistä lähtökohdasta ihmiset aloittaa sen etsinnän. Meitä on sellaisia, joita painaa tämä pimeys. Jumala niin kuin näyttää heille täällä sydämessä, että kaikki on turhuutta. Niin kuin saarnaajan kirjassa Kohelet. Kaikki on turhuutta. Kaikki on turhuutta. Kukaan ei voi antaa meille lopullista vastausta. Miksi minä juon aamukahvia ja syön pitaa sen kanssa ja panen toisen voileivän toisen jälkeen ja kävelen taas ruokakauppaan ostamaan maitoa ja kahvia. Miksi mä teen tätä kierrosta? Tämä on monille se paine. Ja sitten elämän paineet. Onko tässä kaikki? Ja uskonnot kun väittelee, niin mistä mä sitten menen etsimään niitä? Niillä on niin monta teoriaa. Kaikki ei tee niin kuin Jarmo teki. Luetaan kaikki läpi, kaikki ei jaksa. Mutta ei tarvitse kaikkea lukea läpi. Jarmo sen sanoo. Tässä on vastaus. Sitten on ihmisiä, joilla on sitä moraalista valoa. Useimpien ihmisten oma tunto on siellä, no ei jääkaapissa, mutta unessa. On sellaisia, joilla se on jääkaapissa. Sekään ei ole kaikkein pahin. On sellaisia, joilla se on Paavalin sanoja käyttääksemme polttiraudalla merkitty. Se on paha tilanne. Siitä ei oikein enää pääse ulos. Mutta omatunto voi olla jääkaapissa. Että sitä ei olla kuunneltu niin pitkään, että semmoiset asiat, kun teinkö mä väärin, teinkö oikein, onko mikä väärin, onko mikä oikein. Kun ei näitä asioita lueta, niin se tajunta menee niin kuin pois ja sitten se on, että kaikkihan näin tekee. Okei, ei se ole niinkään paha, en mä ole sen pahempi kuin muut, on vielä huonompia, vaikka teinpä huonommin kuin viime vuonna, on muita pahempia. Tälleen omaa tunto turrutetaan. Ja silloin nämä ihmiset ei oikein anteeksi antamustakaan etsitä. Sitten on se kovuus ja kylmyys, joka maailmassa on. Kovuus ja kylmyys. Jos sanotaan suoraan, niin se samarialainen nainen Johannes 4, sen kohdalla oli se kierros. Ensimmäinen avioliitto kaatui, toinen kaatui, kolmas kaatui, neljäs kaatui ja sitten meni yli kierroksilla siinä vaiheessa elämä. Ja se ei ole kaikki välttämättä sen naisen syytä, miten ne asiat meni. Siinä maailmassa, jos et sä saanut lasta, niin okei, heitettiin ulos tai ihan miten vaan. Ja me tiedetään niitä olosuhteita.
Sitten se, että etsitään sitä, että onko joku, joka rakastaa. Kuka oli se, joka kirjoitti sen laulun, teki sen laulun? Voiko kukaan koskaan rakastaa tätä kurjaa maailmaa? Lasse joku. Kuka se? Mortenson, juuri näin. Me ollaan viime vuosisadan ihmiset, muistetaan tätä. En mä tiedä, mikä Lassen Jumalan suhde oli, mutta tämä on monille se kysymys myös. Voiko kukaan koskaan rakastaa tätä kurjaa maailmaa? Sitten toinen asia. Ne, jotka ajattelee aivoillaan tänään. Se vauhti, jolla maailma muuttuu. Paavali sanoi, tämän maailman muoto on katoamassa. Tämä on sana siellä korintolaiskirjassa. Kun me katsotaan, millä vauhdilla kaikki muuttuu. Nyt meillä on tämmöinen kännykkä. Tämä on G4, toi jollakin on G5 jo. Muistan, kun ensimmäinen kännykkä tuli ainakin tänne Jerusalemiin, se oli semmoinen pikkuinen Nokia. Pantiin se tuohon vyölle, aikun oltiin modernia ihmisiä, oi. Oli semmoinen fiilis, että nyt olen nykyaikaan. Se pantiin tuohon pykälään, sitten voi soittaa vaimolle vaikka ruokatauolla. Nyt meillä on tämä, ja kohta ei pääse enää pankkeihinkaan, ellei näitä näpyttele ensin. Ja ajatteleva ihminen, joka tuli viime vuosituhannelta, niin kuin meikämanne, sanoo, että mistä tullaan ja mihin ollaan menossa. Mistä tämä juna tulee ja mihin se on menossa. On ihmisiä, jotka etsii suunnitelmallisuutta. Se ei ole välttämättä se universumin tarkoitus, mitä Jarmo etsi. Mutta mikä on tämän vauhdin takana? Kerran oli semmoinen laulu, että minne tuuli kuljettaa. Mikä on tämä tuuli, joka puhaltaa? Mikä on tämä ajan henki, tämä zeitgeisti? Mistä se tulee, mihin se menee ja mikä on tämä vauhti? Ja nyt mä sanon semmoisen asian, mitä mä en tällaisista asioista yleensä edes puhu. Koska mä pidän hyvistä uutisista enkä pahoista uutisista. Mutta me tarvitaan rinnakkaista tämmöistä vertailukohtaa. Yhdysvalloissa eräs äiti pani tekstin internettiin. Sanoi, nyt on näin, tämä ei ole sanastana, mutta se on aivan näin. Se on näin kauhea tilanne. Minun tyttäreni sanoo, että hän on kissa. Silloin se täytyy hyväksyä. Minä vein hänet eläinlääkärille. Ja eläinlääkäri kieltäytyy hoitamasta häntä, kun hän on sairas. Tämä on kauhea tilanne. Tämä täytyy esittää maailmalle, että miten kovia ja kylmiä on lääkärit, kun ei hyväksy tämmöistä kissaa. Mä sanoin nyt sen omilla sanoilla, mutta se on juuri tämä asia. Nyt tämä olisi maailman paras vitsi, kun tämä ei olisi tosiasia. Mä melkein vitsailisin siitä ja sanoisin, no anna sille kissan ruokaa sitten. Mutta mä en voi vitsailla enää. Tämä on niin demonista. Tai jos sanotaan suoraan, tämä ei ole edes demonista. Se on sen korkeamman tason juttu. Ja nyt minulla on yksi iso kysymys. Ne ihmiset, jotka eivät ole vielä hereillä, mikä estää, että ne ei enää ole hereillä? Nyt mennään tänne sanaan ja sanan juuriin. Nyt näihin kaikkiin asioihin on vastaus, mutta Jumalan täytyy saada se rako, semmoinen pieni tila ihmisen elämässä,
Muuten hän ei pääse vaikuttamaan. Se voi tapahtua eri tavoilla. Se voi todellakin tapahtua eri tavoilla. Tälle rappille se kysymys, mikä on juutalaisuudessa pääkysymys, herätti häntä. Mä luulen, että hän vieläkin miettii. Ja nyt me rukoilemme, että hän alkaisi ajatella sitä, onko tässä jotain, mikä on meiltä jäänyt väliin. Meillä kirjakaupassa oli niitä kaikenlaisia kommentaareja. Meillä oli rappien kommentaari ensimmäisestä Mooseksen kirjasta. Mä aukasin sen kommentaarin sieltä ja siinä luki, Jumala loi taivaan ja maan. Ja sitten rappi sanoo näin, jos joku ajattelee, että meillä olisi minkäänlaista mahdollisuutta ymmärtää, mikä on luomisen päämäärä, niin tämmöinen ihminen olisi väärässä. Sitä ei ole meille ilmoitettu. Meillä on minkäänlaista tietoa, ymmärrystä siitä, mikä on luomisen päämäärä. Että Jumala on se suuri Ein Sofi, se suuri, että meillä on edessämme mysteerio, jota ei ole ilmoitettu. Ahaa. Paavali, juutalainen rappi, joka sai lisävaloa juutalaiselta ylipapilta, kuninkaalta, kaikkien Israelin profeettojen mukaisesti, valaisi hänelle tätä. Universumilla on merkitys ja luomakunnalla on merkitys. Hebrean kielessä me sanomme tämän sanan hayim monikossa. Arameassa se voi sanoa haye, se voi olla sekä yksikkö että monikko. Mutta hebreaksi hayim on monikossa. Luotu elämä on luotu, jotta toinen elämä, Jumalan elämä, täyttäisi sen. Meitä ei luotu tänne kuolemaan. Ja nyt tässä olisi juuri se ovi juutalaiselle. Se ovi on tämä. Ensimmäisen Mooseksen kirjan 1. luku, 2. luku, 3. luku, mitä tapahtui syntiinlankeemuksessa, tämä alue on lukossa. Ei ymmärretä, mitä tapahtui lankeemuksessa. Ei ihme, että ei ymmärretä, että on tarvitaan Messiasta, joka lunastaa. Ei ihme, kun ei ymmärretä, että lankeemus oli todellinen. Se ei ole vaan se, että ihminen luotiin tällä Yetzer Tov Ra, hyvän ja pahan taipumuksen. Ihmisellä annettiin taipumus hyvään ja pahan. Se tuli lankeemuksessa ja sitten mikä on hyvän ja pahan tiedon puun merkitys, se on kaikki sumussa. Eli sanoisin näin. Se mitä kristinuskon nimessä opetetaan, ja minä sanon tämän hyvin niin kuin kevyesti ja pehmeästi, niin ei ole usein aloitettu siitä kohtaa, mistä Messias aloitti ja hebrealaiset apostolit aloitti. Sieltä alusta. Jos me mennään sinne alkuun ja sieltä lähdetään, niin sieltä nousee kaikki se, mille tulee täyttymys. Uuden liiton usko on täyttymys kaikelle sille, mitä oli edellä sanottu. Ei mitään irrallisia uskontoja. Ei apostolit olleet uskonnon opettajia. He olivat julistajia, liiton julistajia. Messias oli liiton tuoja. No, miksi me tästä puhutaan? Koska meillä on rukous sydämessämme.
on valtava tarve. Juutalaisen ihmisen sydän etsii vastauksia. Juutalainen, joka on hyvin sekulaarinenkin, useimmat, ainakin tähän päivään asti, nyt kaikki muuttuu, mä en tiedä enää mitä tapahtuu, viettää suurta sovituspäivää, koska siinä on jonkunlainen liitekohta Jumalaan. Etsitään sitä, pääsiäistä. Siinä on jotain enemmän kuin kulttuuria. Kukaan ei voi minulle väittää, että se jää vaan kulttuuriin. Se sydän on tyhjä. Ja Jumalalla on avoin käsi. Hän haluaa tarjota kaikille. En tiedä oikein, miksi mä tätä puhun. Mutta me tarvitaan semmoista rakkautta, viisautta. Mä en ollenkaan sano, että nämä nuoret, jotka esitti sitä kysymystä sille rabbille, että he olisivat olleet jotenkin väärässä, en mä sitä tarkoita. Mutta rabbi kun kysyy heiltä, mikä on teille se pääasia, siinä olisi ollut se valtava rako tuoda se asia sillä tavalla, niin kuin apostoli Paavali sen toi. Juuri roomalaiskirjeen alusta. Mä sanon vielä yhden asian. Minua kiinnostaa paljon tämmöiset uskon tunnustukset. Mä joskus menen netillä ja katson, mikä on baptistiseurakunnan uskon tunnustus. Sitten ne panee sen siihen. Mikä on helluntai-seurakunnan ja monia uskon tunnustus. Mikä on luterilaisen, mikä on presbyteriseurakunnan uskon tunnustus. Siinä on ne pääasiat sille, että Jumala loi maailman, loi kaiken. Sitten Jesua Messias tuli maailmaan nimellä Jeesus Kristus, syntyi neitsestä, kärsi, kuoli ja hän tulee takaisin ja uskomalla hänen saa iankaikkisen elämän. Sitten mä luen näitä roomalaiskirjan asioita. Ja täällähän on se leimasin, mikä on se usko. Roomalaiskirja 1, Paavali, Jesuan, Messiaan palvelija, kutsuttu apostoli, erotettu. Ja siinä on se arameankielinen sana parus, että hän on että hän on fariseus. Hän oli aikaisemmin sen liikkeen fariseus. Nyt hän on evankeliumin fariseus. Erotettu evankeliumin. Siis älkää ajatelko fariseuksesta farisealaisesti, vaan sille, että erotettu. Farisealaisesta ruvetaan erotettu. Julistamaan Messiaan evankeliumia, eli sanomaa. Ja tämän nämä nuoret sanoi sille rabbille aivan oikein, että Messiaan evankeliumi on se. Mutta kun he olisivat ymmärtäneet sanoa sen lisäasian, jonka Jumala on edeltä luvannut profeettainsa kautta pyhissä kirjoituksessa hänen pojastansa, joka lihan puolesta on syntynyt Daavidin siemenestä. Ja sitten se ylösnousumusasia on 4. jakeessa. Ja sitten siellä Matteus on se kaiken alku. Matteus 1, 1 ja 2. Jesuan Messian, Daavidin pojan, Abrahamin pojan syntykirja. Abrahamille syntyi Iisak, Iisakalle syntyi Jaakob ja näin edelleen. Mutta se alkaa, että Jesuan Messian, Daavidin pojan, Abrahamin pojan syntykirja. Nyt kun mä katson näitä uskon tunnustuksia, melkein kaikkia niitä, messiaaniset harvoin kirjoittaa uskon tunnustuksia. Jos niitä on, jos jotkut kirjoittaa, niin niissä on tämä juutalainen puoli ilman muuta tuotu esille, Israelin asia. Tämä leimasin on se, että se Messias, josta puhutaan, tuli taivaasta, syntyi,
teki ihmeitä, syntyi ihmeen kautta, nousi kuolleista, kuoli, tulee takaisin. Se leima sinne, jos menee johonkin toimistoon ja annetaan paperia, pitää olla se leima. Jos se leima puuttuu, se ei ole virallinen. Kun ystävät, tämä ei ehkä merkitse suurimmalle osalle ihmisiä yhtään mitään. Minulle tämä merkitsee valtavasti. Kun juutalainen katsoo näitä kaikkea, ja siinä ei sanota, hän on Abrahamin poika, Daavidin poika. Silloin siitä puuttuu leima. Se on aivan niin kuin Wurmbrand silloin katseli, tämä juutalainen mies, joka kärsi paljon evankeliumin tähden. Nuorena miehenä katseli kaupan ikkunoita ja täällä on hyviä kakkuja ja hyviä kaikenlaisia, mutta en minä pääse niihin käsiksi, ne on lukon takana eikä mulla ole fyrkkaa. Hän sanoi, että tällä tavalla hän katsoi Raamattua, siis Uuden liiton puolelta Raamattua. Nämä on kauniita asioita, hyviä asioita, vaan vahinko, että se ei kuulu meille juutalaisille. Tässä onkin iso asia. Tässä on valtavan iso asia. Näistä uskon tunnustuksista, jotka on oikeita asioita, niistä unohtui se leima. Enkä mä sano tätä kovasti, mutta se on aika iso asia. Kuitenkin, eipäs masennuta. Kun Joosef oli siellä ja veljet oli Joosefin edessä ja nälkä kurnii siellä vatsaa valtavasti. Joosef on egyptiläisessä puvussa. Ja mä oon kuunnellut ihmisiä, jotka aina sanoo näin, että tämä usko esitetään niin kreikkalais-roomalaisella tavalla ja niin oudolla tavalla ja oudoissa vaatteissa, eikä sitä yhdistetä näihin. Näinhän se on. Mutta sitten pitää muistaa yksi asia. Ei se ollut Joosefin valinta, että se esitettiin, että hän on näissä vaatteissa. Ei se ollut Joosefin valinta. Hän piti siitä puvusta, jonka isä hänelle antoi. Se oli se valtava puku, ja tästä voisi puhua monta sanomaa. Ei se ollut Joosefin valinta. Ei. Ei siitä voi Joosefia syyttää. Ei. Enkä minäkään halua syyttää niitä, jotka teki uskontunnustukset ja unohti sen leiman. Mutta nyt sanon yhden asian. Ja tämä on se asia. Jumala näkee kaikkien tarpeet. Korintolaiskirjeessä hän sanoo, oliko se toinen luku? Joo, kun he lukee Toraa, Jumalan laikirja, peite on heidän sydämensä päällä, niin kuin Paavalilla, Mooseksella oli kasvojen edessä. Mutta kun se kääntyy, sydän kääntyy Jumalan puoleen, Adonain Herran puoleen, se peite otetaan pois. Se peite voi olla mikä tahansa. Islamilaisilla on oma peite. Tässä voisi puhua paljon. Ortodoksijuutalaisilla on oma peite. Sekulaarijuutalaisilla on oma peite. Kristityillä on oma peite. Kaikilla on oma peite. Mutta kun sydän kääntyy Herran puoleen, silloin ei ole väliä, kuinka paksu se peite on ja millä nimellä se peite on. Se saa olla mikä tahansa. Kun se sydän kääntyy Jumalan puoleen, se peite otetaan pois. Jumalalta ei lopu keinot. Jumala voi osua siihen kohtaan, missä se tarve on. Ja Jumala panee sormensa siihen, ja silloin se asia menee läpi. Tämä on meidän rukouksemme. Että sydämet kääntyisi Jumalan puoleen. Sydämet kääntyisi Jumalan puoleen, että ne ei kovettuisi. Että ne sydämet ei kovettuisi. Roomalaiskirjan 1. luku on just siitä, miten sydän kovettuu. Kun ihmiset ei anna enää kiitosta Jumalalle. Se idea, että kiittäisi Jumalaa, tulee niille vieraaksi.
Sydän alkaa, eikä ole kiitollisia kenellekään. Kun sydän alkaa kovettua, niin silloin se peite vahvistuu ja vahvistuu ja vahvistuu. No niin, mutta nyt me olemme siinä ajassa, jolloin monet näistä peitteistä tulee alas, romahtaen alas. Nyt me ollaan sellaisessa ajassa, eräs mies, joka, mä voisin sen nimenkin sanoa, mutta en nyt sano. Semmoinen mies, joka oli syvällä näissä valtioiden hallitusasioissa ja sitten hän näki, mitä tapahtui kulissien takana. Tämä mies nyt kertoo, että kun nämä uuden ajan aatteet meni sinne valtion päämiehille läpi ja ne alkaa sitä uutta modernin maailmaa muodostaa ilman Jumalaa ja kaikkia näitä kuvioita, niin tämä mies näki, että nyt ollaan menossa väärään suuntaan. Hän näki, mikä on se uuden maailman uskonto, jota lietsotaan eri puolilta. Ja sitten hän kertoi viimeisessä asiassa, mitä kuuntelin häneltä tällaista. Hän sanoi, että on merkillinen kuvio muodostumassa. Monet, jotka kasvoivat kirkkokunnissa ja seurakunnissa, niin ne menee nyt uuden ajan asioihin, tutkimaan niitä ja jää niihin kiinni. Ja luopuu jopa niistä asioista, joita heille kotona opetettiin lapsena. Ja toisenlainen tuuli puhaltaa. Monet, jotka oli uuden ajan asioissa kiinni, monet, jotka meni tämän maailman mukaan eikä uskoneet mihinkään, näkevät, että ne vastaukset, mitä ei sieltä löytynyt, ne on täällä. Jumalan ikuisessa sanassa ja neuvonpidossa. Ja nyt on tapahtumassa tällainen merkillinen virtaus. Itä, mikä oli ennen idässä, se on nyt lännessä, ja mikä oli ennen lännessä, se on idässä. Kun minä olin nuori, niin idässä oli uskonto kielletty. Ja lännessä Raamattua nostettiin ylös. Nyt on menossa sellainen virtaus, että lännessä pakotetaan ideologioita, jotka on täysin vastoin tätä. Merkillinen kuvio. Tässä kaikessa en minä halua jäädä näihin asioihin kiinni, vaan haluan tavallaan niin kuin päättää tähän asiaan. Ja mä ymmärrän, että tänään me ei käyty monia Raamatun kohtia läpi niin kuin yleensä käydään. Me ei puhuttu niinkään näennäisesti meidän sydämemme tarpeesta, mutta kuitenkin me puhutaan siitä. Tässä korintolaiskirjeen kohdassa meille kerrotaan, mä taisin sanoa väärän sanankohdan täällä. Täällä mulla on nyt eri Raamattu, mitä mä yleensä käytän. Hyvänen aika, se on ilman muuta toisessa korintolaiskirjassa. Mä pelkäsin, että tulee oikosulku tässä. Joo, toinen korintolaiskirja luku 3. Tässä todella vanhuus painaa, jos menee ensimmäinen toinen korintolaiskirja sekaisin. Mä kerran kuuntelin erään rabbin luentoa. Tästä tulee vain muistuu mieleen se, että rabbi sanoi, että hän puhui naisen ja miehen asemasta. Siis se sanoi, että ja ensimmäisessä korintolaiskirjassa sanotaan, että pitäisi olla eroa miehen ja naisen välillä. Kaikki, jotka oli salissa, niiden pää kääntyi. Ne kuiski toiselleen. Mikä ihmeen korintolaiskirjassa on, mitä tämä rabbi tuossa puhuu? Sitten rabbi sanoi, se on Uudessa testamentissa. Sitten ihmiset huokasi, sielläkö se olikin.
Ei siinä ollut mitään niin kuin hyökkäystä, vaan että ahaa, sielläkö oli tämä asia. Toinen sivuasia vielä. Tämä kaikki kuuluu tähän. Jos muistatte, Helsingin synagogassa oli rappi Langsner, Englannista tullut semmoinen vanhempi rappi, oikein kiva mies. Mä kävin hänen luonaan joskus kylässä, kun asuin Helsingissä, juttelin hänen kanssaan. Erittäin miellyttävä mies ja otti ihmisiä vastaan. Helsingissä oli eräs naishenkilö, joka oli hyvin viisas. Hän otti ensimmäisen Johanneksen kirjasta pienen pätkän siitä, Jumala on rakkaus, joka rakkaudessa asuu Jumalassa ja Jumala hänessä. Hän kirjoitti sen sanasta sanaan Delitzsch-käännöksen mukaisesti, se klassinen kaunis Delitzsch-käännös Uudesta liitosta. Hän ei pannut siihen, mistä se on otettu, mutta kirjoitti sen niin kuin paperille tai kortille ja vei sen sille rappille, että mitä hän ajattelee tällaisesta hebrealaisesta kirjallisuusesityksestä kuin tämä, kirjallisesta esityksestä. Rappi luki sen ja sanoi, että tämä on maailman kaunein asia, mitä olen lukenut Raamatun ulkopuolelta. Kuka voi näin kauniisti kirjoittaa? Ja hän otti sen kalliina aarteena itselleen. Tässä se juuri on. On valtava nälkä kaikkea tätä kauneutta kohti, tätä anteeksiantamusta kohti, mutta ne raja-aidat, joita on pantu sinne, ne on siinä niinku estämässä. Mutta nyt luetaan tässä lopuksi 2. Korintolaiskirja 3, ja tästä tulee meille se rukous. Ja myös se, että ei meille jäisi näitä peitteitä, että me näkisimme tämän Messiaan täytetyn työn koko kirkkauden, tämän Jumalan sanon valon, sen valon, mikä on universuminkin tarkoitus, koko elämän tarkoitus. Me olemme se morsian Messiaalle ja mikä on juutalaismaailmalle se valoisa tulevaisuus, kun mennään Joosefin puheelle. Siitä tulee niin valoisa ja kaunis, mutta muuta sivutietä ei tietysti ole. Eli tähän me päätämme 2. Korintolaiskirja 3, 15, 16, 17, 18. Vielä tänäkin päivänä, eli mikään ei ole muuttunut. Kun Moosesta luetaan, on peite heidän sydämensä päällä. Mutta kun heidän sydämensä kääntyy Herran tykö, Herran puoleen, Herraa kohti, otetaan peite pois. Isä, tämä on meidän rukouksemme, että kaikkien ihmisten sydämet kääntyisi sinun puoleesi. Meidän asiamme on kääntyä sinua kohti. Sinun asiasi ja sinun kykysi on ottaa se peite pois. Sinun tavallasi. Sinulla on se kyky. Kaikki peitteet on erilaisia, eri paksuisia, eri merkkisiä, mutta kun sydän kääntyy sinun puoleesi, sinä otat sen peitteen pois. Sitä ei estä mikään eikä kukaan. Me rukoilemme, että nyt astuisimme todella siihen aikaan, jossa nämä peitteet tulee alas valtavalla voimalla, sinun voimallasi, sillä Adonai Herra on henki. Ja missä Herran henki on, siinä on vapaus. Kiitos, että ihmiset saa tämän hengen voiman kautta vapauden ajatella. Kukaan ei voi panna minua karsinaan, ihminen voi kokea. Kukaan ei voi kieltää minua etsimästä totuutta. Minulla on vapaus löytää se totuus. Minulla on lupa löytää anteeksiantamus.
Minulla on lupa löytää se iankaikkinen vanhurskaus. Minulla on lupa kysyä kaikkia niitä kysymyksiä, mitä uskontojen karsinat kieltää kysymästä. Minulla on vapaus löytää hänet, joka minut pani tänne maankamaralle. Ja löytää se, että hän on hyvä. Hän on lopullinen hyvyys ja pyhyys ja rakkaus ja se elämän voima, joka muuttaa minutkin. Mutta me kaikki, jotka peittämättömin kasvoin katsomme Herran kirkkautta kuin kuvastimesta, tämä kun me katsomme Messiasta ylösnousemuksesta. Tämä on se Joosef, joka meni sinne ylös jakamaan leipää maailmalle. Me muutumme saman kuvan kaltaiseksi kirkkaudesta kirkkauteen, niin kuin muuttaa Herra, joka on henki. No niin, minä en oikein usko, että minä pystyn menemään kaikkiin seurakuntiin maailmassa ja vakuuttamaan niille, ettei täytyisi muuttaa se uskontunnustus. Ei muuttaa, mutta panna siihen se leima, pannaan siihen Abrahamin ja Daavidin nimet, muuten se ei ole virallinen. En usko, että minua kukaan siinä kuuntelisi. Joku harva voisi. Kulttuuriasiat on syvälliset, mutta meillä on juuri se, me menemme suoraan lähteelle. Jokaisella ihmisellä maailmassa on oikeus mennä suoraan asian lähteelle, Jumalan puheelle. Pyhä henki auttaa ja sen sanan äärelle, jossa on kokonaistotuus. Sen Messiaan eteen, joka ei ikinä valehtele. Ja sen puhdistuslähteen luo, joka puhdistaa kaikesta synneistä. Ja sen voiman lähteen luo, joka antaa voiman kaikkien näiden koetusten läpi käymiseen, missä me olemme. Ja voiman odottaa häntä, joka pian tulee. Niin, Joosefin veljet menivät vastoin tahtoaan vielä Egyptiin. Sama kohtalo odottaa Israelin veljämme täällä. Jumalalla on kaikki vastaukset. Amen.